Minun nimi on Valle, eli kutsutaan Valleksi ja Palo. Ja olen syntynyt tässä Kursun Palossa, kilometri tuonne käsin. Ja mä Vasikka Vuomala. Tämä on Pohjois-Euroopan suurin niitty. 2500 hehtaaria iso. Ja tämä oli syy, miksi ihmiset tuli tänne. Se oli tämä niitty. Väylä, joki oli täynnä kallaa ja mettässä oli hyvin riistaa. Oravaa ja mettälintua. Ja sen tähän ihmiset asetut tänne. Se on Ruotsissa Pajalan kunnassa. Ja tässä on Pajalan kylä on 8 kilometriä tuolle käsin. Ja tässä on sitten Juhonpietin kylä. Tässä on jälkeen tullut yksi kylä, joku vähän nuorempi, se on Erkkeikin kylä. Ja se tuli sitten sen jaon kanssa, että Pajala ja Juhonpieti omisti tämän Vuoman. Ja Erkkeikin kylä, joka on nuorempi silloin, ne ei saaneet ollenkaan osaa tähän Vuomaan. Että ne joudut hakee heinäniityt tuolla Kaunisjoessa ja vähän muualla. Ja tämä oli tavattoman tärkeä kaikille, että se antoi niin paljon heinää ja niin paljon mahdollisuuksia, että se kasusi suuria taloja ylös tähän. Ja jälkeen nämä löyttiin kaikki pikkuniityt kanssa, että se oli ennen sananlasku, että kun 7 karvaa katkesi, kun vikaatilla löi, se kannatti niittää. Niin tärkeät nämä Vuomat oli. Tämä jätettiin tekemättä 1965. Se oli joku poromies, joka teki kortetta täällä, mutta ja sitten alettiin katsomaan, että tämä on kauhean tärkeää ottaa uudesti näköiselle, että tämä on niin kuin elävä historiakirja, niin kuin ihmiset elit ennen. Ja se alettiin korjaamaan latoja täällä ja niittämään tätä Vuomaa auki ja tekemään. Ja nyt me aukaisemme sen joka vuosi koko väliin 250 hehtaaria. Ja tästä oli 283 latoa niin kuin eniten, mutta nyt on 84 jäljellä, mikä on niin kuin käytössä. Tämä niitty antoi niin paljon heinää, että tähän Juhonpietin päähän se kasusi paljon semmoisia isoja maataloja ylös. Ja samalla Pajalassa kanssa. Kyllähän niin on, että tämä Vuomahan täytyy niin hukkua veteen monta kertaa vuodessa, että se sillä lailla saa ravintoa ja kasvua hyvin. Mä olen nyt nähnyt, että se on muuttunut se luonto aika paljon, että keväällä ei tule niin paljon vettä kuin on tullut ennen. Ja se on minun hunteerinkin, että se saattaa, että kun maa ei enää kylmety niin kuin ennen, silloin se vesi menee paljon maahan takaisin. Täällä kun katsoo väylää, eli jokea, juhannusaikana se katsoo, että nyt tulee juhannustulva. Ei se ollut tänä vuonna eikä viime vuonnakaan. Meillä oli syyskuivu. Ja mä olen nähnyt, että kasvanti on huonompi täällä Vuomalla kuin ennen. Kun maa ei kylmety silloin, se on huono ottaa ulos heinät täältä. Että nyt pärjää, kun ajaa moottorikelkalla, mutta jos pitäisi tehdä niin kuin ennen, että hevosilla ei se tulisi mitään. Ei se kantaisi enää. Talvi tulee hiljemmin, että se on välistä kohta mennyt joulukuuhun saakka ennen kuin on tullut lunta. Ja jos lumi tulee ennen, silloin se usein sullaa pois ja tulee niin kuin kohta kesää välissä. Tämäkin kevää oli kauhean kuiva. Ja nyt taas tulee vettä vaikka kuinka paljon. Se pitää paikkansa, että aina luppaavat. Tämmöinen Vuoma, se tarvitsee vettä aika paljon, kuten 3 kertaa vuodessa. Ja se tammettiin sitten ylös täältä, että se pitää veen sisällä. Mutta jos ei vettä ole, ei se vaikuta tammeta. Minä olen ollut täällä tänä vuonna, se on 70 vuotta aikaa, minä olen ensi kerran täällä. Me tehimme heinää tuolla päässä Vuomaa ja sitten me olen tämä jättänyt aika pitkäksi aikaa, mutta sitten on pian
15 vuotta aikaa minä tulin uudesti takaisin tähän Vuomolaan. Aloin johtamaan tätä hommaa, että kuinka tämä rakentaa ylös. Ja me saamme sitten vähän niin kuin työpaikkoja ja lyöttään kaikki. Ja me näemme sitten, että moni tulee tänne katsomaan, mikä tämä on. Ja nyt täytän 77 tänä syksynä, mutta tämä on sellainen rakas paikka mulle vieläkin. Että minä usein käyn täällä ja istun tuolla jossakin laolla ja katson ja hunteeraa. Ja se on semmoinen, joka antaa harmonia ihmisille. Ja muistuttaa sitten, kuinka kaikki nämä työt tehtiin ennen ja kuinka ankaras oli kaikki. Ja olen tietenkin poikosena ajanut täältä heiniä ja hevosella ja semmoisia hommia. Että ennen aikaan se täytyy olla matkassa talossa, että ottaa edesvastuun, että se kaikilla oli töitä. Ja minä muistan velipoika, se ajoi pölkkyjä mettässä 5 päivää viikossa. Tuli lauantaina kotia ja hevosta piti ajaa, se muuten alkoi paisumaan. Ja se tykkäsi tavattoman hauskaksi, että muu otti hevosen ja ajoi sillä. Hän sai käydä pian kylässä joskus ja näin ihmisiä muitakin, ei aivan mettäkämppiä.